5 miestä vielä on pelissä mukana. Sellaista kilpailua ei ole käyty koskaan aikaisemmin. Nyt käydään Rooman MM-yleisurheilussa ja hyppyvuorossa Patrick Sjöberg. Igor Paklin on jo pudottanut. Ensimmäinen hyppykierros ja nyt maailmanmestari, maailmanennätysmies Patrick Sjöberg, Ruotsi. 2.38. Yli! Se saattaa tietää maailmanmestaruutta. Patrick Sjöberg ylitti komealla tavalla ensimmäisellä hypyllään. 2.38. Hän siirtyy korkeuskilpailun johtoon. Ja kilpailu jatkuu edelleen kovana, jännittävänä, kuten MM-arvolle kuuluukin. Ja tuossa oli reilusti ilmaa välissä.